Moi, mä oon mediataiteilija Pasi Rauhala. Ja Jyväskylän Winterlight-tapahtumaa multa on tulossa Fragmented Notes-niminen vuorovaikutteinen video- ja ääni-installaatio. Fragmented Notes-teos on kuin nuottiviivasto ja katsojat ovat sitä soittavia nuotteja. Katsojien tilassa liikkuessa nuotit liikkuvat ja rikkovat nuottiviivaston viivoja, joka synnyttää teoksen ääni- ja kuvamaisema. Vuorovaikutteisuus on ollut taiteessani läsnä aina. Ensimmäisestä näyttelystäni tulee tänä vuonna kuluneeksi 20 vuotta, ja noin 15 vuotta siitä olen tehnyt enemmän tai vähemmän vuorovaikutteista taidetta. Vuorovaikutteisuudessa kiinnostaa se, miten katsoja ja tila rupeavat kommunikoimaan keskenään, ja miten teos syntyy vasta katsojan vuorovaikuttaessa siihen.